Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla viljellään kurkkua ja se olisi tarkoitus tapahtua semmoisella rain cutter grow systeemillä, eli suomennettuna rännikasvatussysteemillä. Eli mulla on tässä kasvatusastiana tämmönen perus 10 litranen Ortexin ämpäri. Tänne on tarkoitus sitten porata pohjaan reikä, johon laitetaan 5 sentin kokoinen verkkoastia. Ja sitten, koska mulla ei tällä hetkellä ole vielä sitä ränniä, niin mä oon sen korvannut tämmöisellä perus jäätelörasialla, että tää on vähän alle litran verran mahtuu tähän nestettä. Et sit mä täytän tän kasvatusvedellä ja laitan tän tähän väliaikaisesti tälleen. Eli tälleen pystyy vähän oikaisemaan. Ainoa haittapuoli tässä on sitten, että on joutuu täyttämään aika usein ton säiliön, mutta se ei nyt tässä vaiheessa haittaa. Tän voi sitten helposti päivittää siihen ränniin, kunhan sen saa hommattua, jos haluaa. Tai sitten voi kasvattaa ihan tälleen. Sitten tämä ämpäri olisi tosiaan tarkoitus täyttää tästä tällaisella kookoskuidulla. Tästä on aikaisemmin tehnyt jo videon, miten mä oon tämän kookoskuidun käsitellyt ja se on tullut semmoisesta kuivasta kookoskuituharkosta. Sitä saa myös ostettua valmiina tavarna. Sitten käytössä myös on tällaista perliittiä. Tämän mä oon ostanut hankkijalta. 44 euroa säkki. Säkki on 100 litraa perliittiä. Eli näitä kun sekoitetaan silleen, että perliittiä tulee 40% ja 60% tulee kookoskuitua, niin saadaan semmonen tosi ilmava ja sitten myös vettä pidättävä kasvatusalusta kasveille. Eli toi kookoskuitu on noin parikymppiä per 50 litraa ja sitten toi on se 44 euroa per 100 litraa, eli suunnilleen sama hinta siinä molemmat. Ja se voi kuulostaa kovalta hinnalta, mutta sitä voi käyttää oikeastaan niinku loputtomiin aina uudestaan, että se ei ole niinku multa, vaan se niinku pystyy käyttämään aina uudestaan vaan. Eli seuraavaksi mä näytän, miten mä oon tähän tehnyt tämän reijän pohjaan. Ja sitten täytetään nämä ja pistetään kurkun taimet tänne kasvamaan ja sitten lähdetään siitä katsomaan, että miltä se näyttää. Eli ensiksi otetaan ämpäri ja sitten, jos haluaa hivistellä, ostaa tämmöisen reikäsahan. Tämän voi myös esimerkiksi porata vaikka reijän ja kaivertaa tai sitten voi käyttää pistosahaa tai ihan niin kuin mikä sulta löytyy. Mutta tämä nyt on ehkä se kätevin. Itse käytän tässä 51 millistä reikäsahaa, koska itse en löytänyt 50 millistä. Mutta mä nyt poraan tämän reijän tähän, niin katsotaan millainen siitä tulee. Noin. Itse asiassa se ei ihan meekään tähän suoraan, että olisikohan se sitten kuitenkin 52 milliä, mikä on tähän sopiva. Mutta sitten varsinkin tämä Ortex, niin tämä on helppo puukolla sitten tosta vähän suurentaa, että seuraavaksi teen sitten niin. Eli tuossa testiämpärissä tosiaan huomasin, että tästä tosi helposti saa tällaista pientä suikaletta puukolla. Sitten vaan niin kauan tehdään, että tulee hyvä, mutta tästä näköjään tolleen ihan minuutin hommalla saatiin just sopiva. Ja sitten tosiaan sehän sitten vaan meni näin. Ja se olisi sitten siinä valmis. Sitten mä teen tässä vielä nopeasti nämä 4 muuta. Eli olisi tarkoitus laittaa 6 kurkuntainta kasvamaan ja 1 per tämmönen. Et kurkustahan tulee sellainen aika jykevä runko, joka kasvaa sitten köynnöksen tavalla ylöspäin, niin sille on hyvä, että on tilaa tälle. Ja sitten tietenkin mitä isompi astia on, niin sitä enemmän se imee itteensä vettä sun muuta, niin sitten vaikka se hetken kerkeisi tuolta imee kaiken veden pohjalta tyhjäksi, niin sitten se kuitenkin siinä kasvatusalustassa on tarpeeksi sitä vettä, niin se ei heti lähde kuupahtamaan siitä. No niin, kaikissa on nyt reijät pohjassa. Eli sitten seuraavaksi laitetaan täyttää niitä. Eli ensiksi laitetaan tämä verkkoruukku tänne. Tolleen.
Ja sitten pitäisi jotenkin mukavasti saada tehtyä toi sekoitus. Mulla on tämmönen 8 litran vati, niin mä otan tällaiselle litran mitalla eka 4 litraa per liittiä. Ja sitten sekoitan siihen kookoskuituun ja sitten laitan tonne. Katsotaan miten käy. Tää tosiaan kannattaisi tehdä tuossa pihalla, koska tää pöllyy aika paljon, mutta katsotaan nyt miten tää tästä menee. Eli tällaista aika kivan näköistä tavaraa tulee. Ja tosiaan tehokkaampaa tää olisi tehdä jossain vähän isommassa astias kerralla, mutta mulle ei nyt äkkiseltä tuu mieleen mikään isompi astia, mikä olisi suht puhdas. Mutta esimerkiksi suht hyväkuntaiset kottikärryt voisi olla yksi. Sitten pistetään tänne ensimmäinen erä. Noin. Se oli se ensimmäinen setti valmis. Ei tullut paljon tuolta ruukustakaan läpi. Sitten sekoitellaan toi ravinneliuos. Eli mä teen sen tällaiseen 30 litran kanisteriin, koska mulla ei oikein ole mitään muuta hyvää astiaa. Tietenkin tuollaisen 5 litran vesikanisterin kanssa voisi tehdä tämän, mutta joutuisin tehdä varmaan ehkä 2 satsia, niin helpompi sitten ehkä tehdä tässä isommassa. Ja tosiaan mulla käytössä oli Yaratera kalsinittii ja Fertiger 7932. Ja nämä on tosiaan aikaisemmin laiminnettu 25% liuoksiksi. Ja siitä video löytyy tuolta alhaalta, jos haluatte sen nähdä. Ja miten toi käyttöliuos sitten tehdään näistä, niin on 4 milliä per litra tänne. Eli yhteensä molempia pitäisi saada noin 120 milliä tänne. Ja ensin tosiaan lisätään yhtä, sekoitetaan veden kanssa ja sitten lisätään toista, koska muuten se voi sakata sinne pohjalle sitten. Ja täällä pohjalla mulla on tällä hetkellä noin ehkä 10 litraa vettä, että ihan hyvä aloittaa sillä. Ja sitten tätä toista kans noin 120 milliä. Ja sit lisätään vettä. Ja sitten sekoitus. Sitten mitataan pH, koska meillä on tämä perus tallivesi suht matala pH:sta, niin joutuu todennäköisesti nostaa pH:ta. Näyttäisi olevan pH noin 5,2 ja tosiaan semmoinen 6 ja 6,5 olisi sellainen suht optimaalinen. Mulla on tässä pH-säätöön tosiaan tällaista dolomiittivettä. Eli dolomiitit on tuolla pohjalla ja sitten siinä on pikkusen vettä, missä on sitten korkeampi pH. Eli 5,2 oli lähtöasetelma. Nyt on tommonen 5,4-5,5. Nyt seilataan 5,9 ja 6 välissä, niin mä pistän tänne vielä pikkusen. No niin, nyt seilataan 6,2 ja 6,3 välissä, eli just siellä keskivaiheella, eli hyväksi kuitenkin tuli. Sitten mitataan EC. Eli EC on noin 1,9 ja sweet spot olisi siellä 2 ja 3 välissä. Ehkä sellainen 2,4 on aika yleisesti käytetty. Et mä lisäilen tähän loraus kerrallaan B-liuosta.
Eli tuolla pienellä lorauksella päästi jo tonne 2,5-2,6, eli juuri siellä, missä halutaankin olla. Sitten tosiaan, kun alustat on valmiita ja taimet on kasvatettu, niin sitten ne vaan tänne laitetaan, kastellaan vedellä ensin märäksi. Otetaan vedet tuolta pohjasta pois ja sitten laitetaan ravinnetta. Mulla nämä taimet on tosiaan kasvatettu vanupallossa tai pumpulissa. Ja sanoisin, että aika kivasti tullut. Ja tosiaan mä näihin jouduin tuossa esikasvatuksessa jo lisäämään ravinnetta, koska alkoi näyttää vähän siltä, että ne alkaa kuupahtamaan. Sitten vaan tänne reikä. Ja silleen mä nyt laitan, että pumpuli jää tonne alle. Noin. Sitten vaan muut samalla tavalla. Ja mulla tosiaan tässä oli kahta eri lajiketta, niin täytyypä muistaa merkitä nää hyvin. Eli mulla nämä kurkut on tosiaan Luisa-lajiketta ja sitten on Picolinoa. Ja toinen niistä on semmonen noin 10 sentin kasvihuonekurkku. Se on kuitenkin kurkku, että se ei ole avomaan kurkkua. Ja sitten toinen on perinteistä kasvihuonekurkkua, joka kasvaa 30-40 senttiseksi suunnilleen. Sitten tosiaan viedään nämä ulos ja kastellaan vedellä ja sitten kastellaan ravinteella ja täytetään vielä toi alaosa sitten ravinteella. Ja mä tuun ensiksi pitää näitä tossa ihan perus ulkona tallin vieressä päivät ja sitten nostan näin yöksi sisään. Mut sitten kun saan tosta kasvihuoneen valmistettua, niin sitten pistän nää kasvihuoneeseen. Ja tosiaan nämä kurkut on semmosia köynnöskasveja, että ne tarvii sitten jonkun tukinauhan, että itellä on sitten siihen tarkoitukseen juuttinarua. Tästä löytyy kurkkua. Nämä on aika isoja jo nämä kurkut, mitä tässä on. Ja täällä ensimmäiset on jo hyvin aikaisessa vaiheessa lähtenyt puskemaan jo kurkkua. Katsotaan, tuleeko niistä yhtä isoja kuin noi Luisa-lajikkeet tuolla taaempana. Kurkkujen harvennus teki tosi hyvää, että nyt on lähtenyt pituuskasvu käyntiin taas kunnolla. Nämä on kyllä alkanut nyt jo puskemaan tänne kurkkua, että saan nyt nähdä, että tekeekö näin sitten kurkkuu tässä samalla sitten, kun kasvaa pituutta vai loppuuks pituuskasvu vai miten käy. Seurataan. Eli nyt pitäisi tehdä vähän kurkuille varkaiden harvennusta. Eli tässä näkyvä kurkku, sitä nyt on vähän harvennettu, mutta ei ihan tarpeeksi. Tuolla näkyy ainakin yksi varas. Ja tuolla takaa näkyy tuollainen, mistä mä poistin jo kaikki varkaat, niin se on aika paljon ei noin tiheä. Eli nämä varkat on semmosia, että ne on vähän niin kuin lähtisi kasvista kasvaa toinen kasvi, eli syö sitä elinvoimaa ja kasvutahtia sitten aika reippaasti. Ja mistä sen varkaan sitten tunnistaa? Niin täältä rungosta lähtee aina näitä lehtiä. Esimerkiksi täällä.
Tästä lähtee nyt tuosta rungon haarakohdasta. Siitä lähtee yksi kurkku. Ja sitten lähtee tää lehti. Ja tossa näkyy, että mä oon tästä on poistanut jo yhden varkaan tosta. Ja sitten kun käy nää jokaisen tota, mistä lähtee haaroja läpi, niin siellä pitäisi olla yksi varas, sitten siellä voi olla yksi kurkku ja sitten yksi tämän päärungon lehti. Eli täällä nyt näkyy, että täällä on kolme jäljellä, eli tää täällä takaa on varas. Sen varkaan tunnistaa myös siitä, että siitä varkaasta alkaa sitten lähtemään sitten uusia lehtiä moneen otteeseen. Eli tässä nyt näkyy tää varas tässä kohtaa. Eli sit mä menen tänne ihan tyveen, mistä se varas lähtee. Toi voisi olla ehkä helpoin jollain puutarhasaksilla tai jollain saada, mutta yleensä ne lähtee suht nätisti täältä vaan sit niinku ihan vääntämällä. On nyt vähän hankalaa tässä puhelimen kanssa samalla kuvata, mutta tästä vaan. Mulla on aika pitkät kynnet nyt, niin mä voin vähän kynsillä avittaa sitä prosessia. Ja sit mitä varhaisemmin nää poistaa, niin sitä helpompaa ja sen parempi sitten kasville. Eli tällainen oli lähtenyt niinku varas kasvamaan, että nämä melkein kasvaa niinku sit ihan erilliseksi kasviksi. Eli kannattaa poistaa hyvin varhaisessa vaiheessa. Tässä on nyt suht hyvä esimerkki suht varhaisen vaiheen varkaista. Eli täällä näkyy tämmönen lehtirypäs. Se on varas. Mut sit tästä kohtaa lähtee vielä sattumalta sitten niinku kaksi lehteä. Niin täällä on vielä sit takaan toinen varas. Eli nää vaan tästä nappasee. Noin. Ja sit tosta toinen. Noin. Täällä näkyy tosi pieni varas. Se on tässä. Se voi jo tossa vaiheessa nyppästä. Noin. Nyt on nämä kolme tästä sitten varkaat poistettu. Ja tää, no ehkä vähintään kerran viikossa kannattaa tehdä, mutta mitä useammin, niin sitä nopeammin sitten keskittyy kaikki voimavarat tohon päärungon kasvatukseen. No niin, nyt on päästy kurkkujen kanssa semmoiseen tilanteeseen, että niitä puskee niin maan perkuleesti. Et täältä, jos katsotaan nyt näitä isoja peruskurkkuja, niin tossa olisi oikeastaan kaksi kurkkua valmiina heti poimittavaksi. Seuraavassa on yksi tuolla oikeastaan valmis. Yksi on tommonen vähän hassu, että laitoin sen just tolleen roikkumaan, että se kasvaisi vähän tasaisemmin. Ja sit siinä on tulossakin sit jo monta uutta kurkkua. Ja sitten täällä kolmas tää pitkä kurkku. Niin sielläkin. Sielläkin niinku kolme kurkkuu melkein valmiita poimittavaksi. Ja sit nää pikoliinokurkut. Kans puskee silleen, että tästä on nyt noin 10 kurkkua jo syöty ja siitä sais otettua varmaan sellaisen 3-4 per viikko, että kurkkua saa syödä joka päivä niin paljon kuin haluaa. Et mielenkiinnolla tässä odotetaan, että ensinnäkin kuinka korkeiksi nämä kasvaa ja kuinka paljon tulee satoa loppupeleissä. No niin, se olisi nyt kurkkukausi sitten lopuillaan. Eli nyt on tota lokakuun alkupuoli. Syyskuun loppuun asti saatiin vielä kurkkusatoa, mutta nyt ne on sitten ensimmäiset yöpakkaset sitten vienyt loputkin elinvoimat kurkuista.
kastelujärjestelmä on toiminut erittäin hyvin. Mutta ensi vuonna tosiaan aion kyllä pistää sellaiset rännikourut tonne alle, että se kastelu on sitten automaattista. Eli ei tarvi sitten seurailla, että miten sitten tarvii lisätä vettä. Mutta kurkut oli hyvin onnistuneet tänä vuonna. Satoa tuli hyvinkin paljon, varmaan useampi kymmentä kiloa kuudesta kurkuntaimesta. Kaikki kurkun siemenet lähti kasvamaan ja kaikista saatiin täyskokoinen kasvi aikaiseksi. Ja kasvatusalustana oli tosiaan toi koukosperliittiseos. Se oli todella toimiva omasta mielestä. Kastelu tällä systeemillä oli noin 2-3 päivän välein, eli ei mikään ihan älyttömän suuri haaste. Mutta minä kiitän tältä kaudelta ja sitten katsotaan, jos ensi kaudella teen sitten siitä uudesta rännisysteemistä video. Kiitos, että katsoit ja nähdään ensi kerralla. Se on moro!